Heipä hei! Nyt ollaan tässä Haakin Vapauden palatsilla, eli kansainvälisen tuomioistuimen edessä. Taas lähdetään vähän pyöräilemään ja sää on aika mainio. Vähän pilvistä, mutta aurinko paistelee. Ja on lämmintä. Kyllä. Ei muuta kuin matkaa ja tervetuloa mukaan. Tervetuloa. Tässä taitaa olla vanhaa vankilaa. Täältä alkaa nämä kaupungin dyynialueet ihan tuota pikaa. Pyöräilijöitä kyllä suositaan. Leveät pyöräbaanat on aika haluttuja hyvinä päivinä. Nyt on arkipäivä torstai, iltapäivä 1:10 Ei oo sen takia ehkä niin paljon ruuhkaa kuin esimerkiksi viikonloppuisin. No niin, nyt ollaan niinku varsinaisella dyynialueella. Keli on hieno. Kyllä. Katsotaan tuleeko elukoita. Minkä merkkisiä ja mallisia vasta tällä reissulla. No lehmiä, erilaisia, villihevosia ja ihmeellisiä polkupyöriä. Vaikka tää on tämmöstä tasamaa taivallusta, niin välillä tulee pieniä nousuja. Niin kuin tämä tässä. Ei oo kyllä kummonen, mutta onpahan nyt kuitenkin paikalla. Aikamoinen tuuli on taas, mutta aina täällä yritetään suunnitella sille, että pääsis dyyneillä jotenkin myötätuulessa menemään. Niin kuin nyt on tilanne. Ready to go? Noniin. Joo, kyllä täällä on kovia kuskeja.
Nyt en puhu meistä. Sellainen kärry. Missä lie kaikki villihevoset ja lehmät? Bless you. You're welcome. Tuossa oli kyltti, että nautaeläimiä ei saa syöttää. Ja siinä on varoituskyltti. Pieniä lampia tai kosteikkoja välillä. Käyhän täyttämässä pullo. Yes. Rantahotelli. Jaha, tuokin viheralue tuossa eessä, niin se on mennyt nyt kesäaikana umpeen. Oli lätäkkö siinä vielä keväällä ja alkukesällä. Ja sen ympärillä oli sitten karja, villikarja. Missä lie ovat sarvipäät nyt? Saavutaan Katviin rannalle. Nordvik ranta. Jostain kumman syystä täällä on paljon näitä hotellioranjeja.
Olitko taas hiipinyt ilman lupaa siihen perään? Taasko hiivit ilman lupaa perään? No niin. Joo, täällä on ihana myötäinen. Siinä on näköjään taas yksi maastopyörä paikka. Täällähän on sellaiset säännöt, että maastopyörällä saa mennä vaan siellä, mitkä on merkitty maastopyörälle. Jos meet mille tahansa polulle tai tonne vaan ihan villiin luontoon pyörällä, niin ja poliisi näkee, niin tulee sakot. Vain merkityt alueet. Nyt on tällainen hiekka pohjavaihteeksi. Pääpyöräilyväylä jäi tuonne golfkenttää kiertämään. Ja tästä välistä jatketaan dyyneille. Täällä on varovainen kivien kanssa. Teräviä kuin mitkä. Jaha, sit pitäis päättää, että minne mennään syömään. No niin, 33 kilsaa takana ja ansaittu ruokatauko. Missäs me ollaan? Oliko tää Tämä vielä on Norppikiranta. Eli tyynejä pitkin niin sanotusti ollaan tultu kaikkea aikaa. Ja siellä on asfalttitiet ihan kaikkialla tai sitten sellaista kivilaattaa, mutta pyörätiet on ihan huikeita. Kannattaa tulla kokeilemaan. Ehdottomasti. Bon Hyvää appetit. ruokahuolua. Bon appetit. No niin. Nyt on sitten täysvastatuuli. Äsken oli myötäinen. Mutta yritettiin reitti katsoa sille, että päästään nämä vastatuuliosuudet ainakin osittain täällä kasvillisuuden katveessa kokemaan, niin se ei olisi niin rankkaa. Joo, tässä on taas näitä maastopyöräilyreitin pätkiä, mitä täällä on. Tossa saa sit mennä. MTP. Täällä tosi elämän tuulipuistossa nämä avomaan vastatuuliosuudet, niin ei ole sitä kaikkein kivuinta. 7,5 suurin piirtein vastatuuli.
Joo, ollaan siis paluumatkalla jo ja ollaan tässä Katviikissa, missä yritettiin jätskiä menomatkalla saada. Niin ollaan tässä yritetty taklata tätä vastatulta sen minkä keretty. Ja koitetaan jatkossakin tässä vaan näitä avomaapätkiä jäljellä, mutta yritetään löytää sieltä semmonen vähän suojaisempi reitti takaisin. Niitä ihmeellisiä elukoita ei vaan ole. Jostain kumman syystä näkyy koiria ja jokunen hevonen on tullut vastaan ja laidunhevoset, mutta ei villieläimiä. Meinas tulla ahasta. Olin sillä puolella. Olin sun oikealla puolella. Onko Nils Holgerssonit siinä? Vau. Paikallinen lätäkkö. Sisämaa, Pekojärvi tai joku vastaava. Laidenilaiset käyvät siellä uimassa ja vesiurheilemassa. Ja ihanasti vasta tulleen taas. Siellä on lampaita. Taas vähän puinen suoja. Nää toki ei ollut villilehmiä, nää oli aitauksessa. Puiden muodostama tunneli. Nyt tullaankin Vassenaarin liepeille. Ja lähdetään kiertämään tätä pitäjää. Ja taas tullaan metsäalueelle Meijendeelle. Tarviiko ottaa vettä? Joo, nyt tämä on parasta pätkää täällä. Ainakin omaan silmään. Keskellä mettää päällystetty tai laatoista tehty pyörätie. Ja tässä keskellä mettää on tämmönen mahtava ravintola-alue. Joo.
jossa saa muun muassa pannukakkuja. Suolasia ja makoja. NATO tukikohta. Hyvä! USAn lähetystä. Pikku tontti. Nyt ollaan Haaksebossissa ja tullaan justiinsa Kuninkaanlinnan luo. On tässä takaovi niin sanotusti. Tuolla. Haakseboss on tämmönen keskuspuisto, voisi sanoa. Aika iso. Täälläkin on ristirastin pyöräteitä, kävelyteitä, polkuja. Mutta ei maastopyöräilyreittejä. Nyt on tämmönen kunnon höntsä 78 kilsaa. Hyvin rauhallisesti. Oli raskasta. Raskasta, koska ei saanut jäätä. Ai jätski, joo. Mä luulin, että se oli se vastatuuli. Joo, oli se vastatuuli, joo. Joo. Myötätuuli mennessä ja vastatuuli tullessa ja yritettiin taklata sitä metsäosuuksilla. Vai mitä? Kyllä. Loistavasti. Mutta keli oli mainio. Kyllä. Ja voittajafiilis aina lenkin jälkeen. Moikka. Moikka.